uutisista hyvää iltaa. Uudenmaan teillä liikkuu yhä huonokuntoisempia rekkoja. Pohjan kirkkoherran internetkirjoitukset ovat nostaneet myrskyn. Tuusulassa Pohjan seurakunnan kirkkoherran toimintaa. Hiippakunnan tuomiokapituli on saanut kantelun kirkkoherran nettikirjoituksista sekä mielenosoittamisesta kirkollisessa asussa. Kirkkoherra kiistää väitteet. Pohjan seurakunnan kirkkoherra on kerjännyt niin sanotusti verta nenästään kärjekkäällä toiminnallaan. Espoon hiippakunnan tuomiokapituli tutkii parhaillaan 2 molarista tehtyä kantelua. Kanteluissa paheksutaan kirkkoherran innokasta blogikirjoittelua sekä hänen esiintymistään Viron historiaa käsittelevää kirjaa moittivassa Naassi-mielenosoituksessa. Minä liikun kovin monien ihmisten parissa ja sen takia nyt ollaan valikoitu tähän kohun kohteeksi tietty pieni osa niistä ihmistä, joita olen tavannut. Että hyvin nationalistiset piirit saavat vahvistaa Venäjän vastaista syrjintää ja vihaa, ja sitten kun joku sitä moittii, niin häntä vastaan ryhdytään toimiin. Nationalistiset piirit ovat tässä tapauksessa yhtä kuin Pro-Karelia-yhdistys, jonka pääsihteeri ystävineen on molarista tehtyjen kanteluiden takana. Sekä kirkkoherra Molari että Pro-Karelia kertovat haluavansa kehittää Suomen ja Venäjän suhteita, mutta keinot ovat törmäyskurssilla. Hän julkisesti sekä Facebookissa että tuolla blogissaan ja antifasistien blogissa väittää, että Pro-Karelia on fasistinen rikollisjärjestö, se on vihanlahko. Pitää muistaa, että hän on luterilaisen kirkon sielun paimen samalla ja hänen pitäisi kyetä toisia ihmisiä ohjaamaan sekä rakkauteen, anteeksiantoon että ystävälliseen hyvään toimintaan. Kirkkoherra puolestaan moittii nykyseurakuntia liian virkamiesmäisiksi ja muistuttaa, että jo Jeesus liikkui innokkaasti kansan parissa. Kanteluihin liittyvän tutkinnan yhteydessä on puhuttu jopa kirkkoherran erottamisesta, mutta niin pitkälle tuomiokapituli tuskin menee.